Se on sit blokissa, ellei se oo tullut sieltä jo pois. Jos se on siinä kulmassa, niin se on blokissa. Vittu. Joo, mutta kun sä käännät, niin se voi lähtenyt pois. The bomb has been planted! Jepa. Hyvä voitto. Kevutkaa nyt äkkiä jompikumpi. Bomb defused! Aika enää. Ei ne nyt viikonloppuna Häh? olekaan. Sami Miksei tuu? lähti jonnekin ja Matsi on jonkun muijan luona ilmeisesti. Onko Matsilla muijaa? Hardcore search and destroy! Ei paha, kun mä en oo ikinä uskonut mahtaisi, että sillä on joku muijaa. Bomb acquired! Good job. Get ready for the Mitä? next round. Jaa. Niin, mä olin ottanut yhden tapon jo. Switching sides. Ei voi enää Search and entää. destroy. Ei. Ei. Arkoden. Noni. Laittakaa joku niille viesti, had 1 kill.